Sitten katsotaan läpi se videon upotus YouTubesta suoraan Optiman työtilaan. Eli kirjautetaan Optimaan. Nyt minulla on tässä esimerkiksi sivu, josta löytyy pelkkä kuva, ja mä haluaisin tähän kuvan paikalle tuoda videoupotuksen. Mennään muokkaamaan tätä sivua kynästä web-editorilla. Poistetaan se kuva, eli nyt täällä on taulukko täällä pohjalla. Voidaan tästä suurentaa sitä. Ja tälle riville mä haluaisin tuoda sen videoupotuksen. Tästä löytyy tää mun äsken tuoma video tänne. Niin nyt täältä etsitään semmonen kohta kuin Share ja Embed. Ja tää onkin valmiiksi valittuna tässä, eli siitä ei tarvitse klikkaa hiiren oikealla ja copy. Sen jälkeen mennään takaisin Optimaan. Ja sitten siihen kenttään taulukkoa, mihin haluatte sen videon tuoda. Ei ole pakko olla taulukko, mutta se on hyvä, jos se on taulukossa. Niin Ctrl ja V, niin me saadaan se upotuskoodi tuotua tähän. Sen jälkeen klikata tallenna. Sitten klikataan uudestaan kynästä ja web-editorista. Niin nyt täällä näkyy, että ne on ilmestynyt tämmönen harmaa laatikko, joka tarkoittaa sitä, että tähän kohti on nyt tulossa se YouTube-playeri. Sitten klikataan vielä uudestaan tallenna, niin sitten se meidän video on tässä. Ja sitten vaan rohkeasti kuvaamaan ja upottamaan videoita.